Aivan niin, mä tarvin tälle. Joo. Kyllä. Me tarvitaan tällainen. After inserting the worm into the capsule, you'll need to scan it. You'll also need to scan yourself. The scanners, with my remote assistance, will upload both yours and the worm's DNA into the Dream Core's guardware. This will allow you access through the airlock. Both scanners are located in the med lab. Joo, eli nyt meidän pitää mennä sinne takaisin. Next I need to scan both the worm and myself. The scanners are in the med lab, joo. Jossa me juuri äsken oltiin. Mä vähän vaan pelottaa, että sieltä tulee nyt hämis vastaan, mutta toivotaan, että ei tuu. Come on. Ei tuu. Joo, sit me varmasti laitetaan tää tähän. Noin. Ja sitten pistetään se. No. Nää siihen. Se menee sinne. DNA and cellular composition of biological entity analyzed and cleared for entry and insertion into core. Joo. Ja sitten me mennään itse tonne tuubiin. It's a full body scan. Se tulee sieltä. It reads all my biometric data and uploads it to the system. Hello. Aivan, ei siis tän avulla se niinku skannaa meitä, että me päästään sille sisäänpäin. Samoin toi wormi. DNA and cellular composition analyzed. After you've scanned both the worm and yourself, you need to locate a key to the core room. The security officer in shift won't be in his office. I'll make sure of that. But Rio told me they always keep a spare key around. That's in blatant violation of security procedures, but it makes our job a lot easier. You'll need to search the security offices to find it. Okay. Now I have to find the key to get into the Dream Core. Damien told me there would be a data key in the security office somewhere and he'd make sure the guard would be away from his post. Ja hämis meni tonne, ja siellä muutenkin oli se paikka, missä me oltiin äsken, joten se on todennäköisesti jossain täällä. Ei se tää oo todennäköisesti. Those elevators go up to the ground floor, but I won't be going up that way, unfortunately. Joo. Tuolta me tultiin. Eli se on niin, tää on tietysti se guard-mesta, eikö? This console's locked tight. Tää vähän vaikuttaisi This siltä. console's locked tight. Mut ei tää kyllä oo mitään missään. Täällä ei ole mitään. This console's locked tight. Ja mä en varmaan pysty käyttämään. Okei, sieltä tulee se hämis. Tuolla on joku tyyppi! Tuolla noin, kattokaa. Okei. Sä meet ohi, niin sit mä lähden kyllä kattelemaan muualle mestoja. Mä otan seivin taas, seivataan oikein huolella. Se teki äkkikäännöksen. Sinä paskiainen. Joo. Okei, se vissiin kuuli mut. Näin mä olettaisin tän homman. Mut. Kokeillaan nyt sitten. Onko se nyt sitten tää? Täällä me ei vissiin olla oltu. Joo, siinä on taas miakat ihan selkeästi, eli tää on oikein mesta. I'll need to do exactly what Damien told me to do. The security office has an isolated grid that isn't connected to the building systems. If it's on, I'm afraid you're going to have to disengage that too. It can be switched off from the inside by one of the security spiders. Check the cybernetics office. There should be an extra spider in there. Use the software I uploaded to your mobile to control it remotely. Inside the security office there'll be a dock where the spider can access the local grid. The spider you'll be controlling won't have the right security clearance, however, so you'll need to find a way to upgrade its clearance. If you fry one of the patrolling spiders and download its clearance, you should be able to dock with the security office grid.
Okei. Nyt mä ymmärrän tän homman. There's heavy security in the security office. That didn't come as a big surprise. So now I have to shut down the grid. The only way to do that is from inside the security office using a spider. Lovely, I used to hate those things. Now I simply loathe them. Damien said there'd be a spider on standby in the cybernetics office and he gave me the software to remote control it. Eli mennään siis takaisin toisin sanottuna. Ei, tää on taas vähän just sitä, mitä tässäkin nyt on tullut jo moneen kertaan tällä pelikerralla, että pitää tehdä seikkailupeleissä asiat oikeassa järjestyksessä, mutta ei se mitään. Eli siis... Damien said that I can control a spider remotely with the software he put on my mobile. Ja vissiin meidän pitää siis tuhota yksi noista, jotka tää patrollaa ja laiteta siltä joku juttu. Eli jonkunlainen taisteluskenaario vissiin tulossa. Oh, I'm the spider! Okei, sä seivaat sen iteks. Noniin! Missä on fellow spider, minä tuhoan sinut? Aavistaakaan se mitään vai hyökkääkö se heti kun se näkee mut? Mistäköhän tää ampuu? Mä en uskaa. Okei, se tulee sieltä, se tulee. Otan seivin. Nyt pois tästä! Pois tästä! Mitä mä... Noniin. Hello! Haha! In your face! Okei, nyt mä latasin sieltä ne jutut. Ja sit mä voin... Otetaan nyt save vielä. Sit mä menen vissiin tähän. Kyllä! Ja siis mä niinku... the security office should be accessible now. I'll need to find the data key to unlock the door to the Dream Core. Ja siis mä luulin, että noita oli vain yksi, mutta onkohan niitä nyt sit vielä lisää? Onkohan niitä 2 itse asiassa täällä? Mä en oo varma. Tää save taas. Hyvää työtä, Hämis. Damien said that I can control the spider Joo. Who would be stupid enough to leave a data key in a jacket pocket? Yes, idiots. You found the spare key in the security office. Use it to enter the core room. We need to get the worm into the dream core. Once that's done, I can start pulling information from the core to my console. To get to the core, you must pass through the airlock and a decontamination process. And don't worry, it's perfectly harmless. From this point on, you'll need to be vigilant. There's a team on duty in the core room, most likely 2 or 3 scientists. They'll be preoccupied, however, so you should be able to sneak past them. If they spot you, they'll trigger the alarm, and you'll be fried, literally. Go to the lower platform. That's where you'll find the injection tube. Insert the capsule with the worm into the tube, push the button, and the worm will do the rest. After that, all you need to do is stay low and get out as fast as you can. I'll cut the alarm to the fire exit at the agreed time, so be there. If anything should go wrong, you'll need to find another way out on your own. Siis Aprililla on niinku... anteeksi. Joeilla on kyllä niinku aika käsittämätön norsun muisti. Siis niinku kaikki ohjeet se on niinku muistanut päässä. Mä en niinku pysty edes yhtä pitää mielessä. Mutta okei, täällä vissiin meidän pitää sniikkailla. Ja joo, control oli sneaky. No käytä sitä. I hope this key is active. Minä myös. Jei! Sit alkaa sneaky vaihe. Let's see. This controls the access to the decontamination chamber between the observation platform and the core itself. Okei, pitääkö mun käyttää sitä jotenkin? Ilmeisesti. This is it. Time to enter the core room itself and insert the worm into the dream core. I need to keep an eye out for people. If they see me, they trigger the security routines. Selvä. Sinne siis. Otin savin hieman väärään kohtaan, mutta ei se mitään.
Nyt haluan seivin. Kiitos. Kuinka kaukaa sä kuulet? Siellä on tikakset. Ja... Kierräks sä nyt... Okei, sä nyt katot vähän siihen malliin tohon vasemmalle, että... No mä nyt otan kyllä taas seivin. Mä kyllä vedän ton päälle sen. Joo, okei. Eli just väärin. Just väärin. Sitten mä uskon, että me hiivitään. Mene. Liiku. Mitä helvettiä? Hey, what are you doing here? Sä et nähnyt mua. No haista sinä nyt. Mistä mä nyt voin tietää, että se tulee sieltä saakelin tikkaita pitkin portaita, mitä onkaan? Voi. It looks like a living, breathing creature. And in a way, it is. No vissiin kyllä joo, mut sä nyt niinkun tuut siellä sitten. Tuuppas nyt sitten sieltä. Vai pitääks mun keritä tossa vaiheessa niinkun oikeesti? Okei, sä tuut takasin sieltä. Sä et jää siihen. Mihin asti sä oikein tuut? Joo, mä tän nyt seivin. Sä et kuule mitään. Mene. Kyllä, siihen seivi. Onks täällä enää ketään? Mä en yhtään tiedä, mut pidetään kiirettä. Siis tässä ei ollut kuin 2 kerrosta, okei. There's something in that wall. There's something in that... Ei, vaan tämä. Perhana, en kerkee. Suoraan tähän. Mene, Mato, mene. Sinne se meni. She's getting agitated. We need to calm her down. The core's definitely reacting to external stimuli. But what? This doesn't look like the normal spikes. And there's absolutely no activity on DreamNet. What's eating her? Good question. Whatever it is, it's serious. I've never seen her like this. Uh-oh. Guess who decided to pay us a little visit? Gilmore. None other. She's probably here for another status report. Why can't she just be happy with the daily briefings from the chief? Don't say anything stupid, okay? I don't fancy getting fired just because you shoot your mouth off to her. She is the boss. And what idiot gave her that job? She has absolutely no qualifications. Shh. Miss Gilmore, what an unexpected honor. May we help you with anything? I thought I'd come down here to check on the progress myself. Why are there only 2 of you here? It's Sunday evening. The team can't work 24 hours a day. They'll start making mistakes and... We're on shifts, Miss Gilmore. Dr. Lee and I have the call until tomorrow morning. Shifts. We're 4 months away from launch, everything's gone to hell, and your team's working shifts. People can take the day off when this crisis has been resolved. If Alchera doesn't launch as planned, you'll all be fired. I don't think you... I couldn't care less what you think. That's not what I pay you for. I pay you to find out who's fucking with my project. We're working on that. But it's been a difficult day. There've been spikes, and the leakage is getting worse.
Meaning what? There have been fresh outbreaks of static interference across the wire, coinciding with violent fluxes in Angana. What sort of fluxes? Both physical spasms, like nervous twitches, and bursts of pure energy and data. Hugely complex bursts of data. It doesn't make sense, but Angana appears to be... how shall I put this? Expanding, okay? There's more data inside it than it can physically store. How's that even possible? It really isn't. That's also why it's overloading, creating spikes that travel at the speed of light into the wire. If it keeps expanding... We might theoretically be able to shut it down, but we don't know what consequences that might have, both to the project and to the wire. It could be catastrophical. Everything connected to the wire, and I mean everything, could conceivably be affected. It's not an option. Disregarding the possible effects to the wire, if there's any chance the project's timeline will be thrown off, it's unacceptable. You'll have to identify the problem and isolate the intrusion into the system. Now, I want a detailed breakdown of what your team's doing and when I can expect to see concrete results. Can we stabilize the Dream Core? For short periods of time, which gives us a window to test DreamNet. Angana has responded positively to direct infusions of Morpheus. All right. Walk me through the process. Mikäs Joey tää noin hymyilytti? Miten me päästään pois tän? Okei. Mä ajattelin, että hypätään tänne. Mut joo, aivan kun tää April jahtas tätä sitä tyyppiä silloin tänne. This place must be ancient, but that thing looks as good as new. Solid craftsmanship. Ja heti taas särähtää ikävästi korvaa, ettei oo sama ääni näyttelee Aprililla. Se on kyllä erittäin sääli juttu. Mut ei sen siitä surkuttelemalla parane. That's him, the man I've been following. I haven't seen any other boats here. I'll need to find some other way to get to the other side. Joo. Siitä hyppäät vaan sen rikki menneen sillan yli. Kävelemällä ei päästä. Hei, tää on taas näitä. Ootteko te vielä vihamielisiä? Aha, taas joku tällainen. Tällainen jutska. Ei, en kerinnyt. That creature didn't touch the door. It just opened as if by magic. Some magic then. Always with the magic. Ei se ollut magicia. That creature didn't... One of those creatures sang to the door. And it opened Aivan. Magic. You gotta love it. Mikset sä laula itekin sille? Se oli Nyt mäpä siis niinku muistan sen niinku toisin kuin sillä edellisellä kerralla vastaavanlaisessa puslessa. Mä en vissiin nyt niinku pääse. Siinä on jotain. Mä en saa sitä. Ei tää oikein niinku oo mitään. Mitään. Onks me mitään itemeitä? Ei. One of those Eikö sä vaan koita työntää sitä? creature didn't touch the door. It just opened as if by magic. Some magic then. Always with the magic.
Pitäisikö meidän backtrackata sitten? Päästäkö me itse asiassa niinku... Toi on sen näköinen paikka, niin vois päästä jotenkin. Ja mielenkiintoista kun nähdä, miten nämä tarinat tässä sitten kietoutuu yhteen. Kietoutuu yhteen tää Starkin puoli ja... Broken. Ja eikö se nyt Arcade ja miten näet meni nää nimet? This place. Joo, mutta ei tää nyt oikein oo niinku mitään. It's incredible that something like this has existed underneath Mercuria for so long without anyone knowing about it. Joo, kyllä, Mercuria, Arcade... Ja oliko se Arcade? Ei minä tiedä. Stark. Miten se meni? En mä muista. Kumminkin nää eri maailmat. Varmasti jotenkin nää tarinat tulee tässä yhdistymään ennemmin tai myöhemmin. Mä en kyllä oikeesti taju, mitä hemmettiä mun pitää tehdä. Hyppää sinne, April. Mut ei. Ei oo mitään itemiä, mitä vois käyttää. Vedessä ei pääse tätä syvemmälle. Mitä helekuttia mun pitää tehdä? Tässä ei oo kun nää One of vaihtoehdot. those creatures sang to the door, and it opened up. Magic. You gotta love it. You can't allow it. Näyt täällä käymään vielä. Ei oo mitään. Täälläkään ei näyttäis olevan mitään. Ei. Siis tuolla on niinku sen näköistä, että sinne oikeasti pääsis jotenkin. Mutta miten? Joo, tästä pidemmälle ei pääse. Joo. Mitä hemmettiä paljon kello on? Joo, tässä on itse asiassa enää sellainen 10 minuuttia suunnilleen, mitä mä olin ajatellut pelaavani. Mutta mä en oikein niinku päästä eteenpäin tästä. Kyllä mä aika hyvin mielestäni tuolta nuuskin kaikki paikat. Ja koska itemeitä ei tosiaan oo mitään, ei oo. Tässä on vaan niinku... What? Älä nyt enää sitä. Creature didn't touch the door. It just opened as if by Mitä? some magic then. Joku pitää meteliä. Magic. Hello? Joku siellä muris. That creature didn't touch the door. It just opened Helvetti. as if by magic. Some magic then. Always with the magic. En tiedä. Mä en kyllä nyt niinku oikeesti ymmärrä, mikä tässä... Okei, sieltä kuuluu vissiin aina kun mä menen tohon lähelle. Joo. One of those creatures sang to the door, and it opened up. Magic. Onko tässä You joku gotta love bugi it. vai... Eiks mä nyt oikeesti niinku... Ei tää nyt niin iso alue ja mä en oikeesti niinku löydä täältä mitään. Mitään, mitä mä voisin tehdä. Ehkä meidän pitää lopettaa vähän ennenaikaisesti. Ennenaikaisesti, kun ei tää tässä näytä oikein etenevän. Et vittis
viittis netistäkään kattoo tähän nyt niinku 5 minuutin pelaamista varten. Siinä mä en pysty mitenkään hyppimään. It's incredible that something like this has existed underneath Mercuria for Mites so sit käytettiin sitä... It's Siihen tuli incredible se that something like endi. this has existed underneath Mercuria for so long without anyone knowing it broken. Se oli broken. Köydestä sä et sano mitään. This place must be ancient. Ja täällä mä en pysty tekemään mitään. Kyllä nyt on mystistä. Mystistä meininkiä. It's incredible that something like this has existed underneath Mercuria for so long without anyone knowing about it. Joo, mä uskon, että mä joudun kyllä nyt lopettaa. Tulee pikkasen lyhyempi tästä viimeisestä jaksosta, mutta ei maha mitään. Koska tää ei etene tästä. Pitää sitten ensi kerralla mietiskellä, että miten me tätä lähestytään. Creature didn't touch the door. It just opened as if by magic. Some magic. Miten lähestytään, mut joo! Kyllä mä tähän... Sieltä tulee, hei, nyt. Shh. Save siihen. Joo. Sitten mennään. No et sä nyt voinut nähdä mua. Haista kikkare. Pitää olla varuilla, ettei säikäytetä sitä. Me voidaan varmaan mennä tähän kulmataankin. Haha, no niin. Mä en ymmärrä mikä logiikka tossa oli. Mutta sieltä tuli loppujen lopuksi kuitenkin toi. Ei! God damn it. Se nyt kerkes mennä siitä. Mutta me voitais varmaan nyt kuitenkin joka tapauksessa lopettaa tähän. Toi rupee kuitenkin kello olemaan ihan tarpeeksi hyvin. Mutta joo, tosi paljon tuntuu, että tapahtui. Aha, okei. Sä tuut sieltä. Mun pitää ehkä vissiin seurata sua. Hyökkääksä mun kimppuun? Et. Joo. Pistetään ihan suosio pausalle. Mutta tuntuu, että tosi paljon tapahtui tällä kertaa ja saatiin oikeastaan nyt tää juoni. Varsinkin tuolla niin kuin... Mikä se nyt on, Starkki, mikä no heittomerkeissä oikean elämän puolelta. Tai ton meidän maailman puolelta, niin sieltä saatiin oikeastaan tää juoni niin kuin nyt vihdoin ja viimein kokonaan auki. Eli toi koko Dreamer-homma ja mitä Vatikorppi tekee ja näin päin pois. Ja joo, periaatteessa aika paljon pusleja, tai muutenkin tällaista, mutta ihan hyvin mun mielestä päästiin eteenpäin, mitä tässä nyt oikeastaan lopussa tuli. Ja sitten, no joo, oli se nyt siinä alussakin oli kyllä vähän, mutta ihan mukavasti päästiin eteenpäin ja katsotaan tosiaan, että miten nämä tarinat tässä kietoutuu näiden maailmojen välillä ja joo, ihan mielenkiintoinen pelikerta. Mutta ei sitä varmaan muuta. Kiitos teille oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru 2. Tässä oli jälleen kerran Dreamfall, The Longest Journey. Ja tätä jatketaan, katsotaan, koska seuraavan kerran meikäläisen on tässä muutto todennäköisesti välissä ja saa nähdä, että miten käy, saattaa aika pitkästikin venähtää, mutta toivottavasti mahdollisimman nopeasti tätäkin päästään taas jatkamaan. Mutta joo, ei sitä muuta, se onpi loistavat jatkot kaikille ja meikänsä puolesta morjens!